Stenqvistin käyttö tulee siitä maalikulmalta hyvin vielä viivaan. Borimaan pääsee jo virittämään laukauksen. Lähtee haastamaan ja laukoo tämän ottelun avausmaalin. Andreas Borimaan ja ylivoimalla. 27 sekuntia jää kakkua jäljelle, kun Borimaan räpsäyttää tämän ottelun avausmaalin. Kauden toinen maali. Ja erinomainen laukaus tässä vielä. Loistava syöttö Kivenmäeltä tuonne viivaan. Borimaan haastaa, ohittaa pelaajan ja sen jälkeen hanskan puolelle kiekko talteen. Erinomainen peli. Siinä tulee Antti Saarela vastaan, mutta hänet Borimaan pystyy hassuttamaan tilanteesta ulos. Ja loppu luetaan sitten isolta taululta. Otto Kivenmäki, Jakob Stenqvist, ylivoimamaalisyöttäjät. Meskanen pääsee laidalla kiekkoon, yrittää viivaan. Lindstein ei tähän ehdi. Välimäki pääsee vielä tökkäämään. Roman maalin eteen Antoselle ja tasan 1-1. Jose Antonen on siinä maalin edustalla aivan vapaana ja räpsäyttää sivaltaa siitä tämän ottelun tasoihin, kun 15.28 on ottelun avauserää pelattu. Antoselle tämän kauden toinen maali. Eilen onnistui myöskin pelikanssia vastaan, joten Antonen jatkaa sitten kahden ottelun maaliputkeen. Siitä tulee erinomainen hyökkäysalueen peli ja katsokaa miten vapaana Antonen on siinä ja sinne. Sinne lävähtää. Andrei Roman tarjoilee syötön ja nyt ei sitten ole enää Linus Söderströmillä. Tähän laukaukseen ei ole mitään sanottavaa. Hyvin nappaa päätykamppailussa puolestaan sitten Saarla kiekko, mutta nyt on liikaa rohkeutta Nikolai Mayer. Siitä erinomaisesti levitys ja vaikka ei aivan tule siihen suoraan lapaan, niin sen verran tarkasti lähtee laukaus, että tässä siirtyy ottelussa 2-1 johtoon maalintekijänä Sebastian Fenström. 29-vuotias ruotsalainen lataa ässät jälleen vierasjohtoon. Erinomainen on tuo Mayerin syöttö, mutta Antti Saarelalle tulee kyllä tuosta pieni miinusmerkintä. Hän lähtee siitä keskeltä puskemaan ja sen jälkeen Nikolai Mayer antaa kovan levityksen ja siinä saa vielä vähän Wenström asetella kiekkoa. Pistää matalan kudin ohi Mäkiniemen. Mayer jälleen hakee levitykseen sieltä viivaa Vuorisalolle. Vielä pelaa Mayerille. Tämä saa nyt saataan loistava kuvio. Vuorisalo, Mayer. Ja sitten sieltä painottomalta puolelta räpsähtää Ässien illan kolmas maali. Ja se syntyy kahden miehen ylivoimalla. Asialla on Olli Vainio. Ilves kasvatti rokottaa. Ja vielä jää sitten minuutti 6 sekuntia 5-4 vastaan ylivoimaa. Upeasti pelattu ylivoimakuvio kahden miehen ylivoimalla. Vuorisalo, Mayer ja Vainio. Iso puolustaja Vainiolle. Tämän kauden ensimmäinen maali. 2 syöttöpistettä tilastoissa. Ja patapaidoille menee ottelun avauserä. Toisessa erässä Ilves maali päähän. 33-41 pelattu. Joona Ikonen ylivoimalla kaventaa. Suomi, ruotsalainen jakelevat tästä syötöt. Mutta tästä ei mennä kauan eteenpäin, kun ässät kuittaa. Arvokas maali tulee. Borimaan laukoo ja Roni Hirvonen ohjaa komeasti kauden avausmaalinsa. Sebastian Tenströmille tähän myöskin syöttöpiste. Kolmas erä ja tässä alkaa olla ratkaisumakua. 50 minuuttia kellossa. Tiivola laukaus tulee eteen ja Nick Merkley on paikalla. Kauden toinen maali kanadalaiselle ja Tiivola jatkaa. Ne pisteputkeaan myöskin. Ilves hakee sitten kavennuksia lopussa ja yksi lohtu tulee. 56-09 Arttu ruotsalaisen pommi verkkoon ylivoimalla. Ilmamaalivahtia 6-4 vastaan Matias Macelli. Panu miehen syöttöpisteen, mutta se on sitten viimeinen sivallus. S voittaa tänään Hakametsässä 5-3.